Ideana olisi tehdä taulukkodemo. Ja mä nyt teen tämän tämmöisellä esimerkkikoodilla, että mä käytän funktioissa olevia taulukko-operaatioita mainista. Elikkä periaatteessa nämä funktiot voisivat olla sellaisia vähän yleiskäyttöisempiäkin, kunhan sitten mainissa tehtäisiin jotakin järkevämpää kuin vaan, että tulostetaan, että mitä tehdään, tulostetaan funktiosta saadut vastaukset ja niin edelleen. Mutta ehkä te niin kuin pysytte perässä siitä, että miksi tälleen tehdään, kun niille on joku testikoodi ja se on vähän erikseen sitten siitä, että mitä tapahtuu. Ja niin kuin niin monesti aikaisemminkin, niin aloitetaan, että int i on 0 ja int koko, mä kirjoitan sen nyt isolla, että se on semmoinen, huomaan, että eri tarkoitusta varten ja tehdään siihen tämmöiseksi koko muuttujaksi, mikä se taulukon koko sitten on, niin 10 printtilause, luodaan taulukko. Mä teen vaan tämmöisen, että nähdään, mitä siellä ohjelmassa tapahtuu, printtilauseita. Nämä nyt ei olisi muuten tarpeellisia, mutta tässä havainnollistetaan. Ja sen jälkeen tehdään se itse taulukko. Mä annan sille nyt tuon nimen luvut. Ja nuo hakasulkeet, mitkä on vähän niin kuin taulukoiden tunnus. Ja tänne nyt tuo, kuinka iso se taulukko on. Mä käytän tuota muuttujaa nyt tässä aina, kun viitataan taulukon kokoon. Ihan siksi, että jos mä sitten haluan, että se toimii eri kokoisilla taulukoilla, niin se on vain yksi paikka, mihin muuttaa, eikä joka paikka muualla. Tämähän on ihan sama kuin tekisi näin, että ei ole tuota muuttujaa, vaan pistää suoraan sen koko arvon lukuna tuohon. Mutta kun sanoin, niin tämä on pikkusen niin kuin monipuolisempi käytön kannalta. Toinen vaihtoehto olisi, että me käytetäänkin vakiota, osa 10, ja sen jälkeen annettaisiin aaltosulkeissa, että hei, alustapas jokainen tämän luvut taulukon alkio arvon 0. Tämä on alkuarvojen kannalta parempi. En tiedä, onko tämä niin kuin, kumpi näistä tavoista on sitten absoluuttisesti parempi tehdä. Riippuu varmaan tilanteesta, kumpaa kannattaa käyttää, mutta jos tätä yrittäisi tehdä näin, nyt se antaa variable sized object may not be initialized, eli koska tämä on muuttuja, tämän arvo voi vaihtua, niin tämä ei tiedä kuinka monta nollaa sinne pitäisi lyö, niin ei anna mennä läpi. Mutta näin. Nyt se vaan valittaa, että noita muuttuja ei ole käytetty, mutta sinänsä koodi on vielä tässä vaiheessa ihan ok. Mennään tällä. Pistetään taulukkoon sisältöön myöhemmin. Ja itse asiassa pistetään sinne sisältöä nyt. Taas vaan selostukseksi, että mitä ohjelmassa tapahtuu. Käytetään taulukko. Ja sitten tämän voisi tietenkin tehdä funktionakin, mutta tehdään nyt ensimmäinen kierros tälleen ihan tässä mainissa. Ja se mitä tässä, niin kun jos jotakin tästä demosta saa irti tai kannattaa ottaa muistiin, niin on se, että taulukot ja for-silmukat, ne on niin kuin very tight keskenään, että aina jos me käytetään taulukkoa, niin jonkunnäköinen toistorakenne niihin yleensä kannattaa tehdä johonkin toimintoon. Ja tässä pitäisi tulla esimerkkejä siitä, miten se tehdään. For i on 0, eli lähdetään pyörimään 0:sta, ja niin kauan kuin i on pienempi kuin tuo koko, eli taulukon alusta taulukon loppuun. Ja huomataan nyt, että koska koko on annettu 10 taulukon kooksi, sillä on 10 paikkaa, viimeinen indeksinumero on 9, niin tämän pitää olla pienempi kuin, ei pienempi tai yhtä suuri kuin. Sitten nämä silmukkaehdot. Muuten mennään taulukosta yli ja se ei ole turvallista edes. I kasvaa 1:llä.
Eli käydään jokainen taulukon alkio yksitellen läpi. Ja luvut i nytten indeksiin. Tämän takia me käytetään silmukkalaskurissa iitä, koska se on myös samalla sitten taulukon i-indeksi. Jos on kiinnostunut näistä nimeämistä voista. Ja sijoitetaan sinne jotakin. Ja nyt mitä me sijoitetaan, niin se voisi olla mitä vaan. Sinne voi kysyä näppäimistöltä käyttäjältä juttuja. Mä otan oikotien ja arvo sinne satunnaislukuja. Jolloin meidän pitää tehdä se, mistä oli tuossa jo aluksi tällä kertaa puhetta. Eli alustetaan se satunnaislukugeneraattori. Ja nytten time-funktio. Ja tällä hetkellä. Mutta meidän pitää muistaa myös ottaa siitä sitten nuo included. Ja se mitä me tarvitaan nyt on time-h. Toksi me tarvitaan myös std-lib, mutta katsotaan se ensiksi. Palataan tähän sijoitukseen, arvotaan yksi luku. Ja tämän voisi tehdä tietenkin monella tavalla, mutta mä teen nyt tälle, että otetaan rand-funktiosta joku satunnaislukuarvo, kaalataan sen välille, otetaan nyt 0-9 ja kasvatetaan sitä yhdelle. Eli 1-10 arvot. Ei ole nollia, niin se on vähän helpompi käyttää. Koska sitten me voidaan tehdä kertolaskuja ja tehdään tuo sama operaatio, eli meillä on luku kertaa luku. Tämähän voisi olla pelkästään luku 1-10, mutta sitten tulee vähän tylsää, niin tätä kahden luvun tulo ja ne luvut molemmat on väliltä 1-10. Eli periaatteessa 100 alueella muutamat valikoidut luvut. Joo, srand ja rand tarvii sen include std-libin. Noin. Luvut is set but not used. No. Kyllähän me käytetään sitä, me vaan luetaan sieltä. Ja nytten meillä on siellä taulukossa sisältöä, mutta me ei vielä pystytä katsomaan sitä. Ja se, miten me nytten taulukoissa yleensäkin kannattaa lähteä liikkeelle, on se, että tehdään niin sanottu tulostussilmukka. Koska sen pohjalta me voidaan tehdä sitten kaikkia muita operaatioita paljon helpommin. Ja mä ajattelin, että tehdään se nytten omaksi funktiokseen. Ja sanotaan tässä, että tulostetaan taulukko. Tehdään sinne vielä ekstra rivivaihto tuonne väliin, niin se erottuu se taulukko tulostuksesta sitten huomattavasti paremmin. Itse asiassa otetaanpa tuo vielä hetkeksi pois ja näytetään, mitä tämä nyt tekee. Tulostaa 2 riviä, luodaan taulukko, täytetään taulukko. Mutta nyt kun ruvetaan tulostamaan sitä taulukkoa, niin tehdään tuo otsikkotulostus tuohon ja sanotaan nyt, että sen funktion nimi on tulosta taulukko ja sinne annetaan syötteeksi sen luvut ja nytten C:ssä muutamissa muissakin kielissä yleensä kun käsitellään taulukkoja, niin siinä ei ole hirveästi mahdollisuuksia tietää, että kuinka monta paikkaa siinä taulukossa on, ellei me sitä anneta sieltä kutsusta. Javassa vähän toisin, mutta tämä on nyt hyvin C-tyyppinen tapa, että sen jälkeen kun me annetaan parametrina taulukko, niin seuraava parametri on kuinka iso se on, kuinka monta paikkaa siinä. Ja okei, nyt meidän pitää vaan tehdä tuommoinen tulostusfunktio. Void-tyyppinen, koska meidän ei tarvitse palauttaa mitään. Tulosta taulukko. Ja parametrina on int-tyyppinen taulukko ja int-tyyppinen tieto koosta. Tänne esittelyyn me ei tarvita tämän enempää. Me voidaan sanoa, että int-taulukko, antaa nuo taulukon hakasulkeet tuohon. Ja sitten toinen perus int-tyyppinen muuttio tuolle koolle. Ja sitten taas täällä itse funktion määrittelyssä meidän pitää antaa tälle tieto. Ja sille tiedolle nimi, eli sanotaan sitä nyt, että se on vaikka nimellä tulostettava täällä funktiossa se taulukkoparametri. Sitten toinen on tämä
sanotaan sitä nyt vaikka pituudeksi tolle funktiolle tai tolle taulukolle tuossa parametrissa. Okei. Nytten meillä on paikka, johon koodata se, että tuo parametrina tullut taulukko, pistä sen sisältö ruudulle, se on noin pitkä. Nämä tiedot on, ja tuota pitää tehdä. No, me voidaan lisätä muuttujia, ja tämä alkaa olla jo vähän niin kuin kulahtanut vitsi, mutta meikäläinen käyttää aina niin kuin ensimmäisenä silmukkalaskurina taulukkoindeksinä aina tuota i-kirjainta. Voi käyttää muitakin, mutta tietyn näköinen tämmöinen, että aina kun mä näen omassa koodissani, että i, niin mä tiedän, että okei, tätä käytetään tommosiin tarkoituksiin. For-silmukkaa. Niin kuin sanoin, for-silmukka ja taulukot menee käsi kädessä monesti. I on 0. I on pienempi kuin nytten tuo pituus, koska sitä me käytetään. Koko muuttujaa ei nähdä täällä, koska se on tuolla mainin sisällä oleva muuttuja. Jotkut käyttää tässä globaalia vakiota, ei muuttuja, mutta vakiota tai esikääntäjän makroja. Ne ei ole hirveän kivoja tapoja, toki näppäriä sinänsä, mutta aiheuttaa monesti ongelmia, varsinkin tässä vaiheessa, jos opiskellaan asioita, että miten ne kannattaa tehdä. Niin mä käytän tätä vaan, että mä välitän aina tuolla parametrina sitten tuon taulukon pituuden, otan sen vastaan ja käytän sitä parametrista tullutta. Ja aina se varma tapa, että asiat ei aiheuta isompia ongelmia. Ja niitä kierretään yhden pykälän välein eteenpäin sitten tuolla silmukossa. Ja nytten meidän ei tarvitse oikeastaan mitään muuta täällä tehdä, kun aina tulostaa sieltä tulostettava taulukosta indeksistä i oleva tieto ja saada se näyttämään kivalta. Printtilause. Ja mä en nytten pistä sitä keno-nää tuohon alkuun ihan tietoisesti. Niin me saadaan tulostettua jokainen taulukon alkio samalle riville niin kun suht siististi. Mutta se, minkä mä teen, niin on, että mä tuohon sen luvun tai sen sisällön jälkeen tulostan välilyön. Niin ne luvut erottuu toisistaan kuitenkin jotenkin. Ja mitä sinne sitten annetaan tulostukseen, niin se on sieltä tulostettava taulukosta. Ja nytten, kun me luetaan taulukkoa, niin annetaan sinne vaan tuo taulukon nimi, takaslut ja se indeksipaikka, mistä me halutaan lukea. Jos me ei tehtäisi tätä silmukoiden, niin täällähän voisi olla vaikka joku tavan numeroindeksi, että lue se paikasta 2. Mutta koska me halutaan vuoron perään jokainen, niin sidotaan tuo taulukon indeksi tähän silmukan laskuriin ja 0 i++ tulostettava i. Ja sitten kun on käyty tuo koko taulukko läpi, niin tehdään rivin vaihtoa. Saadaan tulostus jatkumaan sitten varmasti seuraavalta riviltä, eli tämä taulukon sisällön tulostus omalle rivilleen. Ja kuten näette, näitä unohtuu aina meiltä kaikilta näitä puolipisteitä rivien perästä. No worries, ne jää käänteessäkin. Noin. Ja nyt nähdään, että taulukkoon on arvottu luvut 98, 27, 35, 7, 15, 27, 94. Meillä ei ole mitään niin kuin estettä, eikä meillä voisi olla 2 samaa lukua tuolla tai useampiakin. Mutta me ollaan vaan rajoitettu niitä, että mitkä numeroalueet tai mitkä numerovaihtoehdot meillä on, mitkä tuonne voi tulla. Ei ole esimerkiksi yli 100 numeroita nyt tässä tapauksessa. Ei mitään väliä, se oli vaan tämmöinen, että kunhan saahan jonkunnäköinen taulukko täyttö. No, sitten tehdään seuraava operaatio. Ja haetaan taulukosta lukua. Ja sanotaan, että se on joku luku. Vaikkapa hakuluku. Meillä ei tuommoista vielä ole, niin meidän pitää tehdä se. Elikkä
ideana on nyt, että tehdään semmoiset toiminnallisuudet, että haetaan sieltä taulukosta joku luku, joko sen luvun perusteella tai indeksipaikan perusteella. Tehdään sinne taulukkoon poistoja ja tehdään sinne lisäyksiä. Eli tämmöiset perusoperaatiot, mitä monesti tarvitaan tietovarastojen, oli se sitten taulukko, oli se sitten tietokanta, oli se sitten tiedosto, niin nämä on aika lailla semmoisia perusoperaatioita, niin tehdään malliksi nyt muutamat semmoset. Int-hakuluku on. Tehdäänpä tämä nyt tähän in situ muuttujaan, vaikka tämä ei ole hirveän nättiä, niin tämä ehkä kuvaa sitä, että missä vaiheessa näitä tietoja tarvitaan. Hakuluku on. Kun me tehdään se tässä vaiheessa, niin me ei tarvitse alustaa sitä nollaksi. Me voidaan antaa sille suoraan se arvo. Ja käytetään tota samaa kaavaa, mitä äsken käytettiin. Eli kun me tehdään se samalla kaavalla, niin sillä on ainakin mahdollisuus löytää tai olla siellä semmoinen lukutaulukossa. Ja sitten kun me ollaan tuo tehty, niin me voidaan tehdä sitten se paikka, joka sille tulokselle tarvitaan, eli haettavan indeksi. Mikä taulukoindeksipaikka se on, mistä tuommoinen luku ensiksi löytyy? Ja hae, tämä funktiokutsu sanotaan nyt vaikka arvolla, luvut ja koko, eli sama idea kuin tässä tulostusfunktiossa, mutta nyt sen lisäksi, että me annetaan sinne se taulukko ja sen taulukon pituus, niin annetaan sinne myös tuo haettava arvo. Ja käy siellä funktiossa, antaa sille nuo tiedot ja paluuarvona on haettavan indeksipaikka. Ja nyt meidän pitää tehdä sitten tuommoinen hae arvolla -funktio. Mä teen nyt sen näinpä, eli koska hae arvolla sinne tulee haettavan indeksi ja sitten paluarvo pitää olla int-tyyppinen. Noin, int hae arvolla ja sitten parametrina tulee no vaikkapa int-taulukko, nytten int-pituus. Kuten huomaatte, niin parametrien nimet voi olla samoja keskenään tai erejä keskenään. Ne voi olla samoja kuin tuolla kutsussa olevat muuttujat tai erejä. Eli mä käytän tietoisesti, että jokaisessa niin kuin funktiossa tuo itse taulukon nimi on eri, mutta sitten tuo pituus pysyy samana nimeen. Sitten tuo kolmas on int haettava. Voisi olla kaikki samoja nimiä, voisi olla kaikki eri nimiä, mutta pointti on nimenomaan, että sille ei ole tässä vaiheessa koodin kannalta väliä. Ymmärrettävyyden kannalta toki joo. Aloitetaan samalla tavalla, int i on 0. Ja nyt me tarvitaan vaan täällä funktiossa uusi muuttuja sille, että mikä on se tulosindeksi. Sanotaan sitä, että se on vaikka paikka ja puustetaan se -1. Jos siellä tuloksena tulee -1, niin me tiedetään, että sitä hommaa ei, tai sitä lukua ei löyty. Mutta jos löytyy, niin sitten vaihdetaan tuo sisältö. Ja taulukko taas for. Meillä on ihan sama, i on 0, i on pienempi kuin pituus, i++ kuin tuossa tulostussilmukassakin. Tämän takia se tulostussilmukka kannattaa tehdä ensiksi, koska sen pohjalta voidaan lähteä sitten tekemään näitä muita operaatioita. Nyt ainoastaan se, että sen sijaan, että me tulostetaan täällä forin sisällä, niin me tehdään hakua, eli vertaillaan. Tehdään ifi. Taulukko indeksissä i, jos se on sama kuin tuo haettava, niin tehdään jotakin. Ja mitä se jotakin on, niin on paikka on i. Eli sillä kohdalla, kun se löytää sen haettavan tuolta taulukosta, niin otetaan indeksi siltä kohdalta muistiin tuohon paikkamuuttujaan ja lopetetaan se kiertäminen. Me ollaan löydetty, mitä haetaan. Tämä voitaisiin tietenkin tehdä sille, että annetaan mennä loppuun, niin silloin periaatteessa toimisi kans, mutta se, et,
sen sijaan, että se etsisi ensimmäistä esiintymää, se palauttaisi viimeisen esiintymän. Eli jos siellä on vaikka 5 samaa lukua, niin silloin se indeksipaikka vaihtuisi. Molemmat toimis. Tämä on vain, että minkälainen funktio me halutaan rakentaa. Ja koska tämä oli arvon palauttava funktio, niin tulos sitten tuossa returnilla takaisin. Ja nytten, kun se haettavan indeksi sisältää periaatteessa 2 tietoa yhdessä. Meillä on se tieto, että löytyykö siinä jotakin, ja jos löytyy, niin missä paikassa se haettava arvo oli, niin me joudutaan pikkasen täällä mainin puolella tekemään temppuja. Ja se, mikä me tehdään, niin on ifillä. Jos se haettavan indeksi on nytten suurempi tai yhtä kuin 0, eli ei ole enää -1, ja samaan aikaan se haettavan indeksi on pienempi kuin tuo taulukon koko, eli se on vielä indeksi siinä kohdalla, että se on siellä taulukossa, niin me ollaan löydetty sieltä se paikka. Voin tulosta. Printf. Haettava luku oli, no pistetään tähän, että luku prosentti D oli taulukon indeksipaikassa. Prosentti D siinäkin. Ja ensimmäinen on nytten tuo hakuluku, eli se haettava luku, ja toinen oli sitten se haettavan indeksi. Jos nuo ehdot ei pidä paikkansa, niin sitä ei löytynyt sieltä, sitä haettavaa lukua, niin tulostetaan vastaavat. Mutta haettavaa lukua ei ollut taulukossa. Katsotaanpa, mitä se warning implicit declaration of function. No, se johtuu tuo implisiittinen declaration siitä, että minä tein asiat eri järjestyksessä, enkä muistanut esitellä tuota funktiota. Sen voi tehdä nyt tälle, että täällä on nämä samat muuttujan nimetkin, vaikka tämä täällä esittelyssä niin kuin on kiinnostunut vaan tyypeistä, eli int ja akasulut int riittäisi tossakin. Noin. Ja toiminnassa se näkyy tältä. Tuossa on taulukko. Haetaan taulukosta lukua 14. Siellä ei sitä ollut, niin sitä sanoo, että ei löydy. Tämä on tämä, että kun tehdään satunnaisluvuilla, niin joskus siellä on se ja joskus ei nytten. Taulukossa tuo haetti luku 18 ja se löytyy nyt heti ensimmäisestä paikasta, eli indeksipaikasta 0. Tämä toimii. No me voidaan tehdä tämä myös sitten tämä hakuoperaatio sen indeksinumeron perusteella, että annapas indeksipaikassa tuo ja tuo oleva luku. No sehän on se, mitä me itse asiassa jo tehdään täällä, että sanotaan vaan se taulukko ja annetaan hakasuluissa indeksi, niin se ottaa sieltä siitä indeksipaikasta olevan numeron tai tiedon. Se, mitä me voidaan tehdä, niin on siihen vielä lisätä sitten muuta toimintaa ympärille, jos me tehdään se funktiona. Ja tehdään siihen nyt sitten oma versio funktiosta, johon saadaan vähän ympättyä muutakin. Tehdään printtilause ja mä pistän siihen nyt 2 rivivaihtoa, että vähän saadaan tilaa sinne tulostukseen. Ja haetaan taulukosta lukupaikasta D. Ja annetaan tuo haettava indeksi sille ja nyt vaan niin kun arvotaan sille uusi sisältö tuota ennen. Eli haettavan indeksi pistetään siihen vaan nyt rand ja koko. Eli satunnainen luku ja kun jakojäännöksellä skaalataan se, että se on korkeintaan saa olla tuo taulukon koko, niin se sopivasti pistää myös sen, että se on
niin kuin välit nollasta tai indeksinumerot nollasta viimeiseen taulukon paikkaan, koska jakojännös palauttaa joko nollan tai yhtä vähemmän kuin maksimi. Tai tuo, millä sitä jaetaan. Niin. Tuolla saadaan nyt varmistettua, että se indeksi pysyy siinä taulukon sisällä. Ja sen jälkeen, kun me ollaan arvottu, että mistä indeksistä me halutaan, tai määritelty jotenkin muuten, niin otetaan tuohon hakulukumuuttujaan se tulos nytten, koska se meillä on jo käytössä. Ja tehdään uusi funktio hae paikasta. Luvut koko ja haettavan indeksi. Okei. Ja nytten tämä hae paikasta on hyvin samanlainen kuin tämä hae arvolla otsikoltaan. Int hae paikasta. Ja mikäs me annettaisiin nytten nimeksi numerot. Vaikka tuolle taulukolle sitten on int pituus ja int paikka indeksi. Elikkä vastaavat tiedot vaan kuin tuo mitä kutsussa annettiin ja muistiaikana nytten tehdään tästä taas tuo esittely tuonne ylös. Ei valita sitten siitä. Nytten laitetaan sinne int luku muuttuja ja annetaan sille arvoksi miinus ykkönen ihan taas samalla tavalla, että siihen saadaan kahta tietoa, että löytyykö ja jos löytyy, niin mikä se luku on. Koska me on määritelty, että tässä taulukossa ei voi olla nollaa pienempiä, mitä siis ei voi olla edes nollaakaan vielä, niin ei voi olla miinusmerkkisiä lukuja, niin jos tästä funktiosta palautetaan miinusmerkkinen tieto, niin se indikoidaan, että sieltä ei ole löytynyt mitään. If, ja nytten se tarkistetaan tästä, että jos on annettu vääriä arvoja, semmoisia niin kuin esimerkiksi indeksejä tuolta, että mitä taulukossa ei ole, niin me voidaan tehdä tähän se tarkistus ympärille. Jos sanot, että paikkaindeksi on suurempi tai yhtä kuin nolla, samalla kun se paikkaindeksi on pienempi kuin pituus, niin me voidaan varmistua, että se on se annettu indeksi siinä taulukon indeksipaikkanumeroiden alueella, jolloin me voidaan ottaa sieltä jotakin tietoa ilman, että riskeerataan semmoisia muistinosoituksia, mitkä menis semmoisille alueille, mihin tämä ohjelma ei saa mennä. Ja taulukkojen ylivuodot, eli indeksoijan taulukkoja niin kuin ohi sen koon, niin sillä tavalla päästään, tai sillä tavalla monet tämmöiset haittaohjelmat toimii, että ne tietää, mihin paikkaan tämä olisi muistia osoittamassa, jos se on sallituissa rajoissa, mennäänkin siitä yli, ja jos sitä ei valvota mitenkään, niin ne pääsee vapaasti sitten tietokoneen muistia tekemään, lukemaan vaikka salasanoja tai jotakin muuta. Niin siksi tehdään tämmöisiä varmistuksia tänne, ja luetaan sitten tuolta taulukosta vaan se paikkaindeksistä sitten, kun ollaan tarkistettu, että se on sallittu arvo, niin joku numero, ja palautetaan se. Noin. Kuten huomaatte, nämä funktiot itsessään ei ole hirveän pitkiä ja monimutkaisia, mutta kun me tehdään ne tällaisina kapseloituina operaatioina, niin saadaan siitä sitten hyvin helposti tämmöinen jotenkin uudelleen käytettävä, jotenkin hahmotettavampi, että mitä tässä tapahtuu. Ja noin, meillä on tehty tuo. Ja nytten, jos siltä hakuluku oli isompi kuin nolla, niin tiedät, että löytyy jotakin. Tulostetaan taulukon indeksipaikassa. D oli luku. D. Ja sitten haettavan indeksi ja hakuluku. Else. Sieltäpä ei löytynytkään sitten mitään. Ja tulostetaan se. Taulukossa ei ollut
lukua paikassa. Ei. Ja nyt, koska sieltä ei löytynyt mitään, niin meidän ei tarvitse tulostaa tuota hakulukua sieltä mihinkään. Kääntyy. Ja nyt kun katsotaan, niin laitetaan taulukosta lukupaikasta 0 ja tuosta taulukosta paikka 0, eli tuo ensimmäinen siellä on 12 ja sehän sinne on tullut. No joo. Seuraava operaatio meillä, mikä oli, niin oli muokkauksia, eli otetaan sieltä ensiksi poisto. Ja jatketaan tästä mainista sitä. Ja niin kuin aina ennenkin, niin aloitetaan tuolla tulostuksella, että mitä siellä tässä vaiheessa ohjelmassa pitäisi ruveta tapahtumaan. Ja pari rivinvaihtoa taas, niin saadaan vähän tulostukseen semmoista väljyyttä. Poistetaan luku D paikasta D. Ja siellä on sitten hakuluku ja haettavan indeksi. Eli käytetään noita samoja niin kuin tietoja, mitä ollaan tässä käytetty jo aikaisemminkin. Eli nytten mehän ei periaatteessa tarvita näitä molempia sinne tiedoksi, syöttötiedoksi sinne itse funktiolle. Vaan me voidaan tehdä se vaikkapa tällä tavalla, että poista paikasta, tehdään uusi funktio taas. Ja annetaan sinne ne taulukko, jossa on ne luvut. Taas se taulukon koko parametrina. Ja haettava indeksi riittää meille nyt, että sanotaan, että tuosta tietystä paikasta poistetaan jotakin tietoa. Ja okei. Okay. Tehdään tuommoinen funktio, ja se on nyt void-tyyppinen, koska ei meidän tarvitse sieltä mitään palauttaa. Saadaan nuo syöttötiedot vaan sinne perille. No, se on nyt vaikka tiedot, se taulukon nimi siellä, ja int-pituus olisi mitta, ja int. Se on vaikka nyt sitten. Nimetään se ihan tietoisesti eri lailla, että se on poistettavan indeksi. Ja sitten tuolle pitäisi tehdä se toteutus vaan. Ja noin. Nyt meillä on tiedot, pituus, poistettava indeksi ja periaatteessa tässä on sama kuin tuossa hae paikasta, koska indeksiluku annetaan, niin me voitaisiin tehdä se suoraan se poisto, tässä vaiheessa vielä lainausmerkeillä, antamalla tuo taulukon indeksipaikka suoraan sinne taulukko hakasulkeisiin, mutta kannattaa ehkä tehdä tässä pientä testiä, että onko se annettu nyt se indeksi esimerkiksi kunnolla poistettu. Tavan indeksi, jos on suurempi tai yhtä kuin 0. Ja poistettavan indeksi on pienempi kuin tuo pituus, että se taas sattuu sinne taulukon indeksialueelle. Niin sitten me voidaan tehdä se poisto. Ja nytten me ei varsinaisesti voida sieltä niin kuin vaan deleetellä ottaa ja pistää taulukkoa tyhjäksi, mutta meillä on mahdollisuus kirjoittaa sinne taulukkoon. Ja koska me ollaan ne numerot valittu sille, että ne menee ykkösestä eteenpäin, niin jos siellä on arvo 0 tai miinusarvo, niin me voidaan olettaa, että se on sitten tarkoittamassa, että se on tyhjää. Niin kirjoitetaan tuonne tiedot taulukkoon. Siihen indeksipaikka, joka me halutaan poistaa, vaan arvo, joka me tiedetään, että on sovittu, että se on tyhjä. Ja void, niin returni voidaan kirjoittaa tuolle, että siinä ei ole mitään tietoa.
Ja se nytten pitäisi toimia. Tarkistetaan. Menee käänteestä läpi. Hyvä. Ja sen jälkeen, kun me ollaan poistettu sieltä jotakin, niin oikeastaan se, että ainoa konsti, millä me nähdään, että se on poistunut, on, että me tulostetaan se taulukko. Ja sehän meillä täällä oli jo aikaisemmin komentona, niin nyt tehdään taas hyvin, hyvin tuhmasti ja tehdään copypaste koodausta. No ei se niin paha juttu ole, mutta talvan varovainen, että onko tuossa sitten niin kuin tullut jotakin erheitä vahingossa kopioitua, mutta ainakin näyttäisi menevän läpi tuosta ja nyt ajetaan, niin tuommoinen on nyt meidän taulukko alun perin. Sieltä poistetaan luku 7 paikasta 8 ja paikka 8 on tuo, niin sinne on nyt muuttunut 7 tilalle 0. Eli tälleen me voidaan poistaa tietoa taulukosta. Periaatteessa sama juttu kuin kirjoittaisi. Toinen tapa sitten on poistaa sieltä jollakin arvolla, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän pitää ensiksi sieltä taulukosta hakea joku luku, mikä me tietää, että siellä on. Hakea sitten erillisessä toiminnossa tai siellä poistossa sitten, mikä siellä on sen haettavan luvun indeksipaikka ja sitten tehtävä tuolla samalla periaatteella poisto. Mutta katsotaanpas vaikka näin, että otetaan tuo äskeisestä seuraava luku ja poistetaan, niin päästään vähän helpommalla. Haettava indeksi on haettavaan indeksi plus 1, eli se seuraava. Mutta koska se voi olla sitten, jos se sattuisi olemaan viimeinen, joka tuossa on äsken löytynyt, niin skaalataan se taas tuolla jakojännösoperaatiolla siihen taulukoindeksi. Eli jos se menee lopusta yli, niin heivataankin se sitten ottamaan taulukon alusta seuraava tavallaan luku. Ja hakuluku haetaan nyt sieltä, mikä tieto siellä taulukossa nyt on siinä tuossa edellä mainitussa indeksipaikassa käyttämällä haepaikasta funktiota, mikä kirjoitettiin tuossa aiemmin. Ja luvut, koko ja haettavan indeksihän sinne menee. Sitten taas tulostetaan käyttäjälle tietoa, mitä täällä tapahtuu. Poistetaan taulukosta arvo prosentti D. Nyt se on se hakuluku, joka me tuossa halutaan tulostaa. Okei, tämä on taas tätä niin kuin täällä pääohjelmassa vaan tehtävää tämmöistä ajurikoodia, mutta nyt tehdään se funktio sitten tuolle, että poistetaan taulukosta tietty luku, jos se sieltä löytyy. Ja nyt me ollaan vaan varmistettu tuossa äsken, että se löytyy. Poista arvolla vaikkapa luvut, koko ja hakuluku. Tehdään haluttu funktio. Tämä on taas void-tyyppinen. Annetaan sille parametrina kokonaislukutaulukko. Kohteet vaikka nimenä tällä kertaa. Pituus. Ja sitten se poistettava luku. Voisi olla isolla tuo L-kirjain tai pienellä tässä tapauksessa tuolla poistettava luvun keskellä. Näyttäisi paremmalta näihin muihin verrattuna, jos se olisi pienellä, mutta koska mä tein malliratkaisussa tuommoisen päätöksen, että tuo isolla, niin vältän virheitä enemmän tässä omassa koodissa, niin kuin teen sen mukaan, minkä olen jo kerran tehnyt. Arvatkaapa, millä aloitetaan. Int i on 0. Niin kuin nuo monet muut. For i on 0. I on pienempi kuin pituus. Ja i++. Eli käydään taas se taulukko
läpi. Mutta nytten vaan siihen asti, että löydetään se poistettavan luvun kohta. Ja jos se kohteet, nytten tuo silmukaindeksissä i, on sama kuin tuo poistettava luku, joka tuossa on tullut. Eli me ollaan löydetty se haettava tieto ihan samalla tavalla kuin täällä haearvolla funktiossa. Niin sen sijaan, että me sanottaisiin, että missä kohdassa se on, niin tehdään vaan, että kohteet i on nolla. Lopetetaan etsiminen. Returni loppuu ja tämä pitäisi toimia. Muistetaan tehdä vaan funktioesittelyt. Edelleen toimii. Ja mainissa taas se, että okei, no se on nytten poistanut sen, mutta jotta me nähdään, mitä siellä tapahtuu, niin pistetään tuo tulostus tuohon perään. Ja nytten taulukko on tommonen. Sieltä edellisessä vaiheessa poistetaan paikasta 2, luku 36, ja sitten haetaan se siitä seuraava kohta, eli siellä seuraavassa taulukon paikassa oli arvo 10, ja lähdetään poistamaan se, jolloin tuostakin seuraavasta paikasta tulee 0. Tuossa oleva luku poistunut. Näin. No, nyt meillä on hakuja, meillä on poistoja. Se, mitä vielä ehkä kaivataan tähän, on, että miten me lisätään uusi luku tuohon taulukkoon. Ja tehdään sille muuttuja luku. Ja käytetään samaa periaatetta kuin täällä aikaisemminkin, että otetaan nuo kaksi satunnaislukua, kerrotaan ne keskenään. Pidetään tieto siellä taulukossa, uusikin tieto samassa arvoalueessa kuin nuo aikaisemmat ihan vaan, koska voidaan. Tulostus lisätään taulukkoon uusi luku ja kerrotaan, mikä luku se on. Ja tietenkin se on tuo uusi luku, mikä äsken tuossa luotti. Lisää luku ja nytten taas mihin taulukkoon luvut. Sitten kuinka iso se luvutaulukko on, eli koko, ja mitä sinne lisätään on tuo uusi luku. Ja sen kanssa meidän pitää tehdä vähän enemmän, ehkä enemmän tarkistamista. Joten tehdään tänne void lisää luku, int paikat vaikkapa, int pituus, int lisättävä luku. Noin. Ja kopioidaan tuonne funktion esittelyksi. Ja koska meidän pitäisi lisätä tämä nytten semmoiseen paikkaan tämä uusi luku, mikä on tyhjä, niin meidän pitää etsiä sieltä se tyhjä paikka ensiksi. Ja jos arvaatte, niin millä se tehdään, aloitetta, että int i on 0. Mutta sen lisäksi, koska me ei nyt olla varmoja, että onko siellä sitä paikkaa olemassa vai ei, niin me voitaisiin tehdä tähän tämmöinen tarkistusrutiini ympärille ja tehdään se niin kuin huvin vuoksi, just for funs and giggles, käyttämällä bool-tyyppiä. Bool onnistuiko on false. Ja nytten me joudutaan sitä varten lisäämään se stdball.h tänne kirjastoksi mukaan. Noin. Or i on 0, i on pienempi kuin pituus, plus, noin. Eli käydään koko taulukkoa taas läpi. Ja sitten tehdään samalla tavalla kuin tuolla hakujutussa ja tuossa poista arvolla jutussa,
että jos se taulukon indeksipaikassa oleva luku on 0, niin silloin me ollaan löydetty joku kohta, mihin se on se lisättävä luku lisättävissä. Eli siellä on löytynyt tilaa taulukosta. Ja silloin paikat i on lisättävä luku. Samalla me voidaan tässä, jos me tiedetään, että okei, nyt se onnistui se lisääminen, niin muuttaa tuota, onnistuiko muuttujaa arvosta false arvoon true. Sen jälkeen lopettaa etsiminen. Löydettiin jo kaikki, mikä tarvii. Tämän tiedon voisi nyt periaatteessa palauttaakin pääohjelmaan, mutta se voidaan kapseloida tänne toiminnallisuudeksi tähän lisäämiseen, että jos se onnistui, se lisääminen, niin tulostetaan, että se on lisätty täällä. Lukuprosentti D lisättiin onnistuneesti paikkaan. D. Ja lisättävä luku ja I. Ja nyt tuo I voidaan käyttää tuossa vaiheessa, että hei, se lisättiin tähän paikkaan, koska heti kun täältä tulee tämä break, niin forin kierto loppuu ja i jää siihen arvoonsa, missä se sillä hetkellä oli. Niin se on vielä tuossa muistissa. Else. Ja tässä sitten tulostetaan, jos se ei onnistunut. Taulukossa ei ollut sopivaa paikkaa lisätä lukua. Prosentti D. Nyt me ei tarvita sitten muuta kuin tuo lisättävää luku, koska me ei löydetty sitä sopivaa indeksiä sille. Ja returnilla sitten vaan loppu. No, kääntyykö? Ei. Error lisättävää luku. No niin, tätä minä just tarkoitin, että jos tätä ei tee tarkkaan, niin siellä tulee typoja. Kokeillaanpa uudestaan. No, parempi. Ja nyt täällä pääohjelmassa me ollaan tehty lisäys tolle luvulle, mutta me ei nähdä sitä taas ennen kuin tulostetaan tuo taulu. Ajetaan. Ja tässä on nyt taas nuo aikaisemmat ja sitten tuolla on lisätään taulukko uusi luku 72 ja lisättiin onnistuneesti paikkaa 1, koska siellä oli ensimmäinen tyhjä nyt tällä kierroksella tuossa kohtaa ja siellä on 72 paikallaan. Tämmöinen.